Suomen NATO-jäsenyys liikahti viime viikolla merkittävällä tavalla eteenpäin, kun Turkki ja Unkari ilmoittivat, että ne ovat valmiita käsittelemään Suomen NATO-hakemuksen. Samalla tämä tarkoittaa kuitenkin sitä, että Suomen ja Ruotsin NATO-polut erkanevat ainakin hetkeksi. Mitä tämä tarkoittaa jatkon kannalta, sitä kertoo ulkopoliittisen instituutin tutkija Charlie Salonius-Pasternak. Turkki ja Unkari näyttivät viime viikolla vihreää valoa Suomen NATO-jäsenyydelle. Ulkopoliittisen instituutin johtava tutkija Charlie Salonius-Pasternak, joutuiko Suomi tekemään jonkinnäköisiä myönnytyksiä tässä prosessissa? No, ei suoranaisesti kai. Ehkä siinä mielessä, että jouduttiin nyt neuvottelemaan asiasta, joka ajateltiin, että se oli täysin selvä, että Suomi täyttää kaikki jäsenyysehdot, niin se, että joudutaan neuvottelemaan Turkin kanssa ensin erikseen, Ruotsin kanssa yhdessä tietenkin, ikään kuin NATO ei olisi osallisena tässä todistelemaan, että kyllä me ollaan hyvä jäsen ja seurataan lakeemme liittyen terrorismiin ja kaikkien tällaiseen. Että siinä mielessä voi ehkä sanoa, että jouduttiin myöntymään tällaiseen prosessiin. Mutta mitä itse ainakin on ymmärtänyt, niin ei ole mitään keskeisiä asioita, joita omasta mielestä Suomi on nyt joutunut niin antautumaan tässä, lähetetty ihmisiä Turkkiin tai muuta. Se ehkä, jonka ihmiset toisi esille, on tämä asevientikielto, mutta omasta tutkijan näkökulmastaan, jos olemme liittolaisia maiden kanssa ja toivomme, että he ehkä tulisi auttamaan meidän puolustuksesta, niin on ehkä aika järkevää myydä heille myös sitä aseistusta, niin mä näen, että tässä olisi Suomen ulkopolitiikan suhteen tapahtunut muutos joka tapauksessa. Nyt se vain tavallaan linkitettiin ehkä juuri tähän Turkki-asiaan. Millaisella aikajänteellä voidaan nähdä, että Suomi pääsee nyt sitten Naton täysjäseneksi? No, tässä on tietenkin viime keväässä sanottu, että eiköhän se ole parin kuukauden sisällä, näyttäisi siltä, että kaikki keskeiset toimijat, Suomi, Turkki, Unkari, Yhdysvallat, NATO, on kaikki nähnyt, että Suomi pitää olla jäsen ennen Vilman huippukokeusta, ei tuntia ennen, vaan niin, että Suomi voisi osallistua oikeasti tähän niin kuin vähän esisuunnittelun loppuvaiheisiin ja kaikkeen tällaiseen, niin sen takia on veikattu huhtikuun loppua ehkä, mutta voihan se valua kuitenkin niin kuin myöhempään kevääseen, mutta ennen Vilnaa kyllä näyttäisi olevan kaikkien suunnitelma. Suomi päätti hakea Naton jäseneksi yhdessä Ruotsin kanssa ja pitkin matkaa on korostettu sitä, että yhdessä mennään. No nyt näyttää siltä, että ei mennä yhdessä, koska Turkki on valmis ratifioimaan Suomen, mutta ei Ruotsia. Minkälaiseen asemaan tämä jättää nyt sitten Ruotsin? No, epämukavaan. Ensin pitää tietenkin sanoa, että en usko, että se vaikuttaa Ruotsin turvallisuuteen sinänsä yhtään, ellei tästä tule tällaista Pohjois-Makedonian tyyppistä vuosikymmenen projektia. Niin turvallisuuteen se ei vaikuta kauheasti. Se on tietenkin Natolle symbolisesti hyvin ikävä asia. Voitto, jos voi sanoa, Kremlille ja Kiinalle. Suomi ja Ruotsihan on tehnyt hyvin syvällistä yhteistyötä, joitakin yhteisiä operatiivisia suunnitelmia. Ja tässä voi tulla pieni kitka, jos tämä jatkuisi pitempään. Että miten näitä yhteisiä suunnitelmia voidaan toteuttaa, jos yksi on jäsen, toinen ei ole. Mutta taas kaikki kyllä näyttäisi siltä, että Ruotsi tulee Suomen jälkeen, mutta puhutaan viikoista, kuukausista, ei vuosista. Ja sen takia näin, että se ei se suurempi ongelma Ruotsille ole. Paitsi tietenkin ehkä Ruotsin tämän oman imagonsa suunnilleen, että mites nyt heidät jätettiin rannalle. Tämä ei ehkä ole asia, joihin he on kauhean tottuneita usein. Voiko tämä vaikuttaa NATO-jäsenyyden kannatukseen Ruotsissa jotenkin tämä pieni viivästyminen tässä? No siitä on spekuloitu tai muista näistä toimista. Nyt en ole nähnyt viimeisimpiä kyselyitä, mutta kyllä se näyttäisi olevan suht stabiilia. Ja ennen kaikkea voi kai sanoa, että nyt on Ruotsissa hallitus, joka haluaa ajaa tätä hyvin vahvasti, niin sen suhteen ei näytä olevan mitään epäilyksiä. Millä tavalla Suomi sitten Naton jäsenenä voi edesauttaa sitä, että myös Ruotsi tulee mukaan? No ehkä vain olla pitämällä asiaa esillä, aivan kuten jo nytten valtionjohto on pitänyt esillä sekä presidentti Niinistö, kun oli Turkissa, muissa kommenteissa. Ja muistutetaan, että aivan kuten Suomi, Ruotsi täyttää kaikki ehdot, Ruotsin pitäisi olla jäsen, niin ehkä vain se, että tämä pidetään agendalla ja ylläpidetään sitä painetta. Mitään tavallaan poppaskonstia Suomella ei varmaan ole. Mites tällä viikolla alkaa eduskuntavaalien
ennakkoäänestys tänään keskiviikkona. Näissä vaaleissa toistaiseksi aika vähän vielä puhuttu ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Näin tutkijan näkökulmasta, niin mitkä on niitä keskeisiä teemoja sitten ensi vaalikaudella Suomelle ulko- ja turvallisuuspolitiikassa? No yksi on varmaan tämä suuri liittyen Naton kulttuurimuutos. Sehän vaikuttaa, se voi sanoa, yhteiskuntaan, miten me mielämme itsemme. Ei enää tavallaan yksin kukaan ei tule meitä auttamaan, vaan olemme osa puolustusliittoa. Sitten turvallisuuspolitiikan tasolla, miten puhumme liittolaisista yhteistyöstä puolustuksen, puolustusvoimien tasolla. Ja miksei sitten yksittäisen kansalaisenkin tasolla, niin tässä on niin kuin monta eri kulttuurimuutostasoa. Mä luulen, että tämä on se keskeinen asia. Niihin liittyy sitten aina joku yksittäinen ehkä lakimuutos tai lakipakettimuutos, tällaisia asioita. Nämä tulee esille, niin tämä on nyt, voi sanoa, se niin kuin NATO-paketti. Sitten toinen keskeinen kysymys on tietenkin, miten suhtaudumme tähän suurvaltakilpailuun, kamppailuun, joka tietenkin nyt on ollut selonteossa jo joitakin vuosia, mutta nyt ruvetaan näkemään sitä käytännön vaikutusta, esimerkiksi minkälaista kauppaa ja riippuvaisuuksia halutaan ylläpitää Kiinan suhteen, elektroniikkakomponenttien tai muiden materiaalin suhteen. Näissähän eduskunnalla kyllä on päätösvalta. Onneksi voi sanoa, että hyvin suuret linjaukset on tehdään EU:n kanssa yhdessä, jolloin on myös vahvoja. Sitten ihan, jos voin ottaa ehkä tämän pienin niche-kysymyksen, mutta huomioittaa, että meillä on asevelvollisuusarmeija, niin kuitenkin tärkeä. Niin kyllähän se on eduskunta, joka budjettivaltansa kautta käytännössä voi päättää, että miten hyvin Suomen puolustus on rakennettu, minkälaiset henkilökohtaiset varusteet yksittäisillä reserviläisillä, Suomessa siis perheenjäsenellä, äidillä, isällä, tyttärellä, pojalla jollakin on, miten näitä rahoitetaan, miten koulutusta rahoitetaan, siis sotilaallista koulutusta. Niin siinä on ehkä yksi pieni asia, mutta kuitenkin eduskunnan päätettävissä. Eli vaikka NATO nyt päädyttiinkin hakemaan, että toivottavasti myös pian päästään, niin ulkopoliittinen keskustelu, se jatkuu varmasti. Ehdottomasti ja toivottavasti myös nyt ollaan nähty jo vaalien aikana pari tällaista, voi sanoa, ulostuloa tähän. Toivon, että se niin kuin vaikka ideasta ei olisi samaa mieltä, niin poliitikot kuin sitten yksittäiset kansalaiset jatkaisivat sitä niin kuin politiikan, kansainvälisen politiikan seuraamista ja keskusteluun osallistumista, koska totuus tai se yksi totuus, jos sellaista edes olisikaan, ehdottomasti ei ole kenenkään yhden ihmisen tai instanssin niin kuin omima. Loppuun vielä kysymys kansainvälisestä politiikasta. Venäjän presidentti Vladimir Putin ja Kiinan presidentti Xi Jinping tapasivat Moskovassa tällä viikolla. Miltä tämä tapaaminen näytti ulospäin ja mitä se kertoi näiden maiden välistä suhteista? No, sehän oli tavallaan outo show, jos katsoo ihan tätä symboliikkaa, massiiviset liput ja haluttiin nyt tavallaan osoittaa Venäjän puolella, että tässä on ikään kuin kaksi tasapuolista niin kuin lännen amerikkalaisen hegemonian vastustajaa. Mutta sitten jos katsotaan lausuntoja, niin kyllähän Kiinan suunnalta kuultiin tavallaan Venäjää tukevia, että kyllä meillä on tällainen kumppanuus ja näin. Mutta käytännössä sen perusteella, mitä ollaan nyt kuultu, niin kyllä Venäjä on joutunut vielä huonompaan positioon liittyen Kiinaan. Tämä tullaan varmaan käytännössä näkemään energiakaupan suhteen, minkälaisen sanotaan niin kuin johtajuusroolin, kuka saa minkä johtajuusroolin. Venäjä on hyväksynyt ajatuksen, että käytetään juonia nytten kaupankäynnissä eri puolilla maailmaa, ei ruplaa. Tämä ei varmaan ollut osa Vladimir Putin minkäänlaista suunnitelmaa, että hän joutuu hyväksymään, että nyt käytetään ei dollaria, mutta juonia. Niin käytännössä vaikuttaisi siltä, että kyllä tämä suhde nyt on vielä epätasaisempi kuin se ehkä oli 5 vuotta sitten. Osittain sodan syytä ja sitten osittain tietenkin globaalin rakenteiden muuttumisen syytä. Kiinnostava nähdä, miten se menee tulevaisuudessa, mutta ehdottomasti se ei ole tasapuolinen suhde, vaikka Venäjä sen on näin ehkä halunnut esittää. Onko Venäjältä odottamassa jonkinlaista reaktiota sitten, kun Suomesta tulee NATO-virallinen jäsen? No Venäjä oli vuosia, eli vuosikymmeniä sanonut, että ehdottomasti ei, että ehkä se on Suomen kansallinen päätös, mutta siellä on kaikenlaisia negatiivisia vaikutuksia. Sitten kun Suomi päätti hakea NATO-jäsenyyttä, niin sekä ministeri Lavrov että presidentti Putin sanoivat, että no oikeastaan ei se NATO-jäsenyys ollutkaan niin iso asia, että se on miten Suomi käyttäytyy.
eli siirrettiin näitä niin kuin, tavallaan rankaisuun johtavia asioita. Venäjä on sanonut, että nyt sen pitää tietenkin tämän takia rakentaa lisää sotilasinfrastruktuuria Suomen rajoille. Tämä on sinänsä ihan loogista. Tosin pitää juuri nyt huomioida, että käytännössä kaikki maavoimat, jotka ovat olleet Suomen läheisyydessä Venäjän puolella, niin on siirretty Ukrainaan ja merkittävä osa siitä on tuhottu Ukrainassa. Eli jo sen jälleen rakentaminen tulee olemaan iso ponnistus, puhumattakaan siitä, että nyt niin kuin Venäjä laajentaisi tätä sotilaallista infrastruktuuria. Tämä on ehkä se, mitä me nähdään. Tullaanko me näkemään yksittäisiä kyberiskuja ja muita? Ehkä kyllä, vain protestinomaisesti. Mutta en näe mitään, mitä Venäjä kykenisi tekemään, joka keskeisesti vaikuttaisi Suomeen. Energiariippuvuutta ei ole. Kaupankäynti on käytännössä seis. Niin edelleen. Eli nämä entiset isommat hybridityökalut, niin ne on tavallaan Venäjä ja sanktio hävittänyt itse. Eli vaikka Venäjä haluaisikin jotenkin reagoida, niin sitä ei oikein ole niitä aseita enää. Ei näyttäisi siltä, ja en tietenkään itse oleta, että Suomen ulkopolitiikka ja ulkopolitiikan tekemisen kulttuuri muuttuisi radikaalisti, että nyt jotenkin pyrkisimme jatkuvasti härnäämään Venäjää. Miksi? Olemme maantieteellisesti naapuri, pysymme sellaisena varmaan, niin eiköhän tämä yleinen politiikka jatku, kuten se on ollutkin, vaikka tietenkin ollaan nähty muutoksia viimeisen vuoden aikana, niin en oikein näe, että mikä olisi Venäjänkään intressi merkittävästi nyt muuttaa suhtautumistaan Suomeen. Hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.